Olen valokuvaaja Juha Metso, syntynyt 1965 Kotkan Karhulassa Toivelinnassa. 80-luvun alussa mä syöksyin pimiöön, mustaan huoneeseen. Aloin litkuttaa kuvia filmiltä. Koko 80-90-luvun mä kuvasin pelkästään filmillä ja 90-luvun lopussa siirryin digiaikakauteen. Mulla on tällä hetkellä teossa kuvasarja. Elementteinä siinä on tuli, jää, vesi, kivi. Ja lumijääsarja on valmistunut. Siinä mä maalasin lumella. Joo, kyllä mulla suuri unelma tietenkin on omille kuvillani, että ne vois jonain päivän lentää niin kuin tonne avaruuteen eri galakseihin ja ne kertois jostakin täältä niin kuin pienen ihmisen maailmasta, mun omista aivoituksistani. Olisi aivan fantastinen fantasia, että jonain päivän joku avaruus, ukko, olio kattelee niitä kuvia ja ihmettelee, että mitä tollastakin on tuolla ollut.